Rek! Mikäs se semmonen on? Mä tiedän. Missä mä oon? Gang. Näyttääks toi hyvältä? No, näyttääks tää hyvältä? En mä tiedä, näyttää. No kyllähän se näyttää. En mä tiedä. Damn! You wanna go to sauna? Joo, täällä sauna muuta. God damn! Oh, damn! Oppa! Oppa! Kuuluisat nutturat. Joo, vittu, how to make a bun. Jesus, kunnon ammattilainen. Täydellinen nutturo. Come on, let's get it! Jesus. Toinen nutturo, vittu, let's get it! Toi ei kyllä tuu pysymään. No Nutrotesti. No niin, mitkä fiilikset ennen keikkaa? Let's go! Oh. God damn. God damn. All set, good to go! Let's fucking go! Toi on ihan miten bangeri. Mega vibe. Mega vibe. Vibikasta. Haistatteko te basson? Vittu basso lentää tänne asti. Vittu. Basso haisee tänne asti. Missä sä oot? God damn. Siellä on kuitenkin niinku 25. Alan motherfucking G! God damn! Myself and the other organizers would very much like to welcome all of y'all uncaged, beautiful fucking people to the I think the people want to dance!
hyvää. Jammers. No, ota sitä tuulta. Mulla on videokamera. Todellakin on. Nice. Oli sairasta. Ihan vito Sick. God damn. God damn. My bro. With no head. Still rocking. Mikä aika nyt on? Aurinkolasi. Aurinkolasi aikaa. Joo. It's this time of the year. Heipä hei. Millainen kahvila toi on? Joo, hyvä kysymys. God damn. God damn. Sairas keli. Hello sunshine, I love you. Vittu Särkänniemi. Häh, niinpä. God damn, mitä vittua. Enjoyment. It's pasta time. Se on pasta-aika nyt. Se on pastan aika nyt. Mitä me tehdään? Herkkusieni pasta. Fungi pasta. God damn, mamma mia. Pasta. High tech. The feast is real. Paste time. Yo! Tervetuloa MTV Cribs! God damn! Oppa! Mitä? Cheers. Tätä meni huuruun. Siis vittu, ekaks saunas, sit yhtäkkiä vittu kutoo. Täällä oli tällaiset valmiina, mitä hittoa. God damn, mut joo, kohta tulee lapasi. Ei Sanokaa tuu vaan lapasi. Agnia lapaset. Ei Olivivihreät. Vaaleanvihreät. Mikä vihreät on? Kameralla näyttää olivivihreät. Olivivihreät Agnian lapaset. Let's get it. Joo, ei oo lapaset tulos. Mitä on tulossa? Siis varmaan tämmönen patalappu, mä veikkaan. Moi moi, Tampere! Tampere, we fucking love you! We love Team Agnia. Gang gang gang. Gang, gang, gang. Please call me Sonic Tuga. Huh. Pumpkin spice latte, biatch! Why it slaps? Koska pumpkin spice latte, biatch! It's time to go home. Onko sulla pikkukamera muuten missä? Jotain niinku extra makea. Started from the bottom. Now we're here. Ampe. Se on kaunis. Ai ai. Vittu lowrideri. Mikäs se täällä on? Tervetuloa Karipaviljonkiin. Karipaviljonki. Namaste. What exactly is going on right now? Se on se lonkeron voima. Se on. Mikä toi on? Lonkero. Toi. Animal. Lonkero. In Finland we do drink long drink and we do climb trees like bears And parkour. and parkouring. Oh! Woo!